Mutta eihän Hillahan ei hallitse. Niin, sä voit vaikka tehdä vaan se istu mahdollista. Mut muista pelkkä istukin, kun muista, että se sieltä maasta pääsisi itse ylös ennen kuin se koira lähtee. Noniin. Pitää siis kahviin osa. Istu. Istu. Seiso. Seiso. Jotain, mitä ei ole treenattu. Ei ole treenattu mitään. Niin. Seiso. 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 No. Oi. Hähästi. Noniin. Istu. Istu. Leo. Istu. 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 Vähän Istu. varasti. Hei. Miksi sä tänään edes istuu? Kyllä. Istu. Anta navia välillä, kun se istuu. Ja istumisestakin. Kato, kun sä voit pitää sitä itsestä selvitä, ja sä sitten koskaan navia, niin se on yksin, että ei sitten koskaan navia, niin pitää ottaa niitä. Istu. Täältä. Noniin, mennään. Jei.